Niittylahden opiston Vieno Kaino. Niittylahden vanhassa opistorakennuksessa ja sen ympäristössä on havaittu kummittelun koko repertuaari. Opistolla on pitkä ja värikäs historia. Vuonna 1899 kansalaisopisto siirrettiin Kontiolahdelta Kiihtelysvaaran Niittylahteen. Ensimmäinen puinen opistorakennus paloi vuonna 1926. Tilalle rakennettiin uusi kivinen opistorakennus. Toisen maailmansodan aikaan opistolla toimi sotasairaala ja rannassa sijainnutta saunarakennusta käytettiin ruumishuoneena. Toisen kerran tuli roihusi vuonna 1957 ja nelikerroksisen rakennuksen ylinkerros tuhoutui. Opistolta löytyy monenlaisia kertomuksia. Suuri, syrjäinen talo on kuin luotu kummitustarinoille, joita rakennuksen historia ruokkii entisestään. Sota-ajalla kerrottiin kuolleesta sotilaasta, Kainosta. Nimensä kummitus sai ujoudestaan, sillä se rohkeni tavata tyttöjä vain öiseen aikaan. Kainon tiedettiin myös siirtelevän kirjoja opiston kirjastossa. Sota-ajan muistoihin liittyvät myös kertomukset Niittylahden päättömästä kummituksesta sekä toisesta hahmosta, jonka rinnassa ammotti luodin reikä. Kansanopistoajoilta tunnetaan tarina nuoresta naisesta, joka liikkuu etenkin talvisaikaan. Opistolaiset kuulivat askelia takanaan, mutta ketään ei ole näkynyt. Lisäksi talossa tiedettiin kummittelevan vanhan naisen, joka narisutti rautaovea. Opiston muutkin ovet avautuivat ja sulkeutuivat itsekseen, ja valot syttyivät ja sammuivat selittämättömästi. Etäinen urkusoitto herätti huomiota, sillä urkujahan ei opistolta löytynyt lainkaan. Ullapolta kuultiin lapsen itkua, ja ikkunassa nähtiin aavemaisia ihmiskasvoja. Opiston historiasta riittää ammennettavaa monenlaisiin tarinoihin.